Moi. Mä haluan taas nyt rukoilla tässä lyhyesti aluksi, että Jumala johtaa, että mitä mä sanon. Pyhä Henki, johdata sää, mitä mä puhun. Jumala, anna mulle kaikki se, mitä sä haluut tai mitä mun nyt pitäisi niin kuin puhua tässä. Ja Jumala, johdata tosi tarkkaan kaikki sanamuodot, esimerkit, mitä mä sanon ja mitä mä en sano. Ja anna tähän Jeesuksen veren suoja tähän videoon. Ja Pyhä Henki, puhu sää mulle tässä ja puhu sää kaikille, jotka katsoo tämän videon. Ylipäätään niistä asioista, mistä sun pitää meillä kaikille puhua. Ja avaa meidän korvat kuulemaisi sun ääni ja sun puhe. Avaa meidän silmät, isi näkee sut. Ja johdata kaikki, mitä mä tosiaan, mitä mä sanon ja jos mitä mä rukoilen ja Jumala, anna tähän tulla sun läsnäolo ja sun valtava sun rakkaus ja semmoinen myötätunto. Turvallisuus ja sun hyväksyvä rakkaus. Pidä isä meidät piilossa ja turvassa suojassa. Aamen. Joo. Mulle tuli semmoinen ajatus, että mun pitää niinku jakaa vähän niin kuin yksityiskohtaisemmin. Tämä on myöskin tavallaan niin kuin mun todistus siitä, että mitä niin kuin Jumala teki. Ja sitten ehkä tämä mun tarina myöskin, ehkä tämä koskettaa myös jotakuta toista. Että ehkä sulla on ihan sama tilanne tai sitten ehkä joku niin kuin vastaava tilanne, mihin et sä pystyt samastumaan. Mä ajattelen, että nyt varmaan, niin kuin, mä en aikaisemmin puhunut tästä, koska tavallaan tämä juttu oli niin tuore, mutta nyt tästä on jo vähän aikaa, niin mun on niin kuin, helpompi tästä puhua. Ja niin muutenkin, no joo, joka tapauksessa, niin kysymys on siis tästä mun autosta. Ja mä itse asiassa, mä vähän aika sitten tästä, tai siis tässä äsken, niin kuuntelin jotain mun vanhaa videoa, se oli se video En minä jätä teitä orvoiksi. Ja mä rupesin itse asiassa jopa itseäni niin häiritsee, kun mä puhuin sillä videolla tästä aiheesta, mutta koska mä yritin, niin kuin, että mä en puhu enkä kerro liikaa yksityiskohtia, ja muistaakseni tämä asia oli vielä vähän kesken silloin, niin mä ajattelin, että en mä nyt voi niin kuin kaikkea kertoa, niin mä yritin kahden ympäripyöreästi. Mä sanoin, että mä olen tehnyt valintoja ja päätöksiä, ja etenin ensin yhteen suuntaan, ja sitten kuulin jonkun video etenin toiseen suuntaan ja tämä asia tuli nyt jonkunlaiseen päätökseen. Se oli tämä. Niin mä puhuin itse asiassa siinä mun autosta. Ja mä oon jollain muutama kuukausi sitten julkaisin, se oli itse asiassa viime vuoden puolella, joo. Niin julkaisin kans yhden videon, missä mä puhuin myöskin tästä mun autosta. Ja tilanne oli siis tämä. Että mun auto ei mennyt siis viime vuoden puolella, ei mennyt katsastuksesta läpi. Ja mulla oli vanha auto vuoden 93 auto. Ja Jumala oli sen mulla antanut. Mä olin rukoiluauto ja se oli valtava ihme silloin, kun mä sain sen. Ja mä sain käyttää sitä 12 vuotta. Se kesti 12 vuotta. Ja se oli valtava, valtava lahja mulle Jumalalta. Ja se oli mulle todella tärkeä. Ja niin kun se on... Kun sitä ennen mä olin ilman autoa melkein 20 vuotta oikeastaan. Ja sen jälkeen, kun mä sain sen auton, tai siis mä ostin, mut mun mielestä se oli silti lahja Jumalalta. Kaikki miten ne silloin järjestyi, kaikki ne ja johdattu ne asiat Jumala johti, että se oli just tää auto ja näin poispäin. Niin, kuin valtavasti se toi mulle iloa ja siunausta ja mahdollisuuksia. Mä tein paljon matkoja sillä ja... Ja mä rukoilin paljon siellä, se oli mun työkalu todellakin, loppuaikana varsinkin, niin todella paljon rukoilin, öisinkin saatoin ajella jossakin tuolla. Ja, koska se oli tämmöinen paikka, missä voi käyttää ääntä, kukaan ei ihmettele, kotonahan ei voi sillä tavalla niin kuin ääntä käyttää ja täytyy olla aina hiljaa ja näin. Se oli niin valtava siunas ja mä myös työmatkoja ajoin kauas. Kun mä olin välillä kaukanakin töissä, niin ajoin sitten sillä autolla. No sitten kun se ei mennyt katsastuksesta läpi ja siinä oli sitten jo niin paljon vikoja ja korjattavaa, en mä edes ottanut selvää, mutta olettaisin, että korjaaminen olisi maksanut varmaan jo
tai 2000 ehkä euroa, mutta jos mä heitän jonkun karkean arvion, koska siinä oli ihan valtava, siinä oli ihan hirvittävästi, mitä olisi pitänyt korjata. Niin mä ajattelin, että eikä mulla ollut sellaisia rahoja missään, että ne pienemmätkin korjaukset oli ollut mun todella vaikea niin kuin maksaa, ja sen takia mä en ollut oikein tehnytkään sille mitään, kun ei mulla ollut sitä rahaa. Mä ajattelin, että, no, että nyt mun täytyy niin kuin luopua siitä, ja mä olin pelännyt tätä tietysti, että milloin tulee sit se vastaan, että mä en enää pysty korjaamaan tai mulla ei ole rahaa korjata sitä, että milloin mun täytyy luopua. Ja mä olin rukoillut jo, useamman vuoden, että Jumala antaisi mulle heti, kun sitten tästä autosta aika jättää, niin mulla uuden auton. Että mun ei tarveisi olla yhtään päivää ilman auto, siis niin tärkeä se auto oikeasti oli mulle. Ja se, että mulla on semmoinen käytös, että mä pääsen, se, että mulla on semmoinen vapaus liikkuu ja vapaus lähtee. Ja varsinkin siihen, no moninkin asioihin mä sitä tarvitsen, ja ihan niihin työmatkoihinkin ja näin. No joka tapauksessa, niin sitten mä kerroin sille mun vanhemmalla videolla, siitä on nyt 3-4 kuukautta. Silloin mä olin just saanut tietää, että se auto ei mennyt läpi, ja mä tiesin, että mun pitää luopua siitä. Ja mä olin rukoillut myöskin silloin siinä, että se katsastusmies, niin että se päätös, minkä hän mulle kertoo, että Jumala vaikuttaa hänessä, että mikä se on, että sieltä tulee Jumalan vaikuttama päätös. Myöskin mä olin rukoillut siinä, kun mä odotin sitä tulosta siinä katsastuskonttorilla, niin mä olin rukoillut, että Jumala anna mun mahdollisimman paljon aikaa kuitenkin vielä käyttää, kun yleensähän ne sit antaa sen, että jos on korjattavaa, niin kun mä epäilin, että siinä on korjattavaa, niin nehän antaa sitä ainakin yleensä noin kuukauden sit aikaa korjata, niin sittenhän sä voit vielä käyttää sen ajan. Ja mä rukoilin, että Jumala anna mulla ainakin kuukausi, että mä voin vielä, että niin kuin mahdollisimman pitkään saisi venytettyä tätä mun auto, että mä pystyisin käyttämään sitä autoa. Ja Jumala vastasi mulle, hän antoi mulle enemmän kuin mitä mä pyysin. Hän antoi kaksinkertaisen ajan. Sekin oli ihan uskomaton, double siis, taas tämä tupla, double. Ja Jumala antoi käyttöaikaa 2 kuukautta. Se oli tosi iso. Sitten se selitti se mies, että, niin, että tätä voi käyttää niin kuin sit vielä. Se viimeinen päivä oli sitten tammikuun puolesvälissä suurin piirtein, niin milloin sitä voi käyttää. Ja mä käytin sitä sitten koko sen ajan, ja ehkä mun olisi pitänyt olla kaukaa viisas ja ruveta etsimään siinä vaiheessa sitten joku, mulla oli vielä se silloin, niin jo uutta autoa tai jotakin, siis heittomerkeissä uutta, tämäkin oli vanha ja käytetty, niin siis mulle uusi auto on vanha ja käytetty. Mutta kuitenkin toinen auto. Ja mä en tehnyt, kun mä ajattelin ja mä oon uskonut ja mä oon rukoillut, että Jumala antaa mulle jollain ihmeellisellä tavalla uuden auton. Ja mä koko ajan odotin, että Jumala tekee sen ihmeen. No sit se tuli se päivä, mä jouduin niin kuin, että nyt mä en voi sitä käyttää. Ja mulla on autohallipaikka, niin mä pidin sitä autoa siellä autohallipaikassa, mutta en tietenkään käyttänyt sitä, koska sitä ei saanut käyttää, kun sit mä otin pois sen liikennevakuutuksesta ja ynnä muuta, mutta sittenhän mulla oli kuluja siitä autosta, koska mä joudun maksamaan joka kuukausi aika suuren summan siitä autohallipaikasta. Ja se makasi sitten siellä itse asiassa melkein 4 kuukautta. Ja mä en edes halunnut käydä siellä tietenkään, koska mä itse asiassa suoraan sanoen, mä pelkäsin, että jos mä menen käymään siellä hallilla, siinä välillä, niin mulla olisi voinut tulla kiusaus käyttää sitä niin kuin luvattomasti sitä autoa niin kuin salaa, että olisi mennyt vaikka joskus yöllä jonnekin. Ihan vaan, siis mä olisin käyttänyt todennäköisesti tälle, että mulla olisi ollut valtava tarve rukoilla tai jotakin, niin mä olisin lähtenyt niin kuin sitä tekemään. Mutta silti mä jotenkin ajattelin, että en mä voi tehdä, että ei se ole, se on väärin, että mä en saa käyttää sitä, mä en halunnut tehdä enkä mä joudun rukoilemaan, että Jumala, että auta, että mä en tee niin, ja Jumala auttoi, niin mä kartelin sitä autoa. Sitten mä koen, että ehkä mun kuuluu sanoa tääkin, koska ehkä tää jotakuta auttaa, niin mä koin, että sit kun se auto oli siellä hallissa, ja niin mä asun tosiaan tässä niin kuin kerrostalossa ja tietysti tämä on, kun tämä on kerrostaloalue, niin monet sitten ihmiset tietenkin jo totta kai on nähnyt. Mähän juttelin välillä niiden
muiden autonomistajienkin kanssa, joilla oli muilla siellä myöskin paikka siellä autohallissa. Ja monet siis on nähnyt, tietenkin tällä alueella asuvat ihmiset on nähnyt mun liikkuvan. Mä sentään, mulla oli se 12 vuotta se auto, niin mä oon se koko ajan ollut täällä. Niin he on tietysti liittänyt minut ja sen auton yhteen ikään kuin ajatellut, että mä aina liikun sillä autolla. Ja sitten mä huomasin, että mulla tuli niinku semmoinen, tämä oli taas tämmöinen vihollisen varmaan myöskin hyökkäys, mutta mä luulen, että myös Jumala salli tämän, koska hän halusi käsitellä tiettyä alueen niin kuin minussa. Ja mä oon varmaan jossain videolla puhunutkin tästä, että mä oon elämäni aikana kokenut valtavasti häpeää. Mä en sitä sen enempää ole eritellyt, koska mun elämässä on tapahtunut monia eri asioita ihan siis lapsuudesta lähtien, mutta sitten myös aikuisena, niin asioita, mitkä on tuonut semmoista valtavaa ikään kuin mun sisälle semmoista häpeää, mitä mä huomaan, että tietyt tilanteet tai jutut saattaa ikään kuin uudelleen provosoida sen semmoisen, että se häpeä tulee sieltä esiin. Ja mä aloin tuntea niin kuin valtavaa häpeää siitä, että mulla on se auto siellä hallissa, mutta mä en voi käyttää sitä. Mulla ei ole rahaa korjata sitä, mulla ei ole uutta autoa, mulla ei ole mitään. Mä salasin tämän asian ja mä välttelin kaikki semmosia, yritin vältellä ihmisiä, ettei kukaan vaan näe mua, ettei kukaan vaan niinku rupee puhumaan tästä autosta. Ja mä jos joku jotakin puhuki, niin mä niinku kiersin ovelasti sen aiheen sillä tavalla, ettei tule ilmi, että mä en enää käytä sitä autoa. Ja mä rupesin tietysti, sitten ei mulla ollut vaihtoehtoa, niin mä rupesin kulkemaan bussilla. Ja tämä vaikutti tietysti mun työjuttuihin, koska mä en enää voinut mennä minnekään kauas, missä mä aikaisemmin kuljin. Ja mä tykkäsin, ne oli mulla tärkeä nekin työmatkat, kun mä tykkäsin. Ne oli vähän niin kuin sitä semmoista mun matkustusta tai sellaista reissaamista samalla. Sit mä jouduin. Mun tuli tosi, tosi suuria vaikeuksia sen sit rahallisesti tästä, koska oli tosi vähän sit työvuorot väheni sit ihan hirvittävästi ynnä muuta, ynnä muuta. Ei siitä sen enempää. Sit Jumala vastasi onneksi muutaman kuukauden päästä, teki valtavan ihmeen ja mä sain niin kun semmosen, no sitä voi, mä en halua kertoa kaikkea, mut niin kun tavallaan sain työtarjouksen ja nyt mulla on niin kun semmoset tavallaan niin kun turvatut työtunnit ja ne on täällä niin kun aika lähellä mua, et mihin mä voin, niin kun, mä voin mennä joko bussilla tai polkupyörällä, mutta nyt mä en sitten taas enää pääse mihinkään kauemmas, tai mä en pääse ainakaan semmoisiin paikkoihin, mihin ei pääse bussilla ihan näillä niin kun, fölibusseilla. Mä muistan sitten, niin että mä olin tosi niin kun surullinen, mulla oli tosi raskasta niin kun, aika pitkän aikaa siinä, ja mä olin, niin kun, mä olin niin kun, kauhean niin kun, hämmentynyt, koska uutta autoa ei tullut. Jumala ei tehnyt sellaista ihmettä, että hän olisi antanut mulle uutta autoa. Ja sit mulla ei ollut sitä rahaakaan ja sitten ei tullut ollut tarpeeksi työvuorojakaan. Ja sitten kunnes tapahtui sitten tämä ihme, että Jumala teki tämä. Tämä oli ihan valtava ihme. Ja itse asiassa mä koen, että mun pitää, Jumala sanoi äsken, että mun pitää kertoa. Elikkä miten tämä tapahtui, tämä työtilaisuusjuttu, että se tuli. Mä kuuntelin ton. Mä oon tämän naisen videon julkaissut mun Facebook-sivulla ennenkin, kun se oli semmoinen tosi jännä hänen YouTube-kanavan nimi, kun se oli joku Joff Kopfer, Newman and Kopfer, joku church. Kun siinä oli varmaan, se oli heidän sukunimet, mutta se Newman oli se toisen sukunimi, mä en tiedä, onko se hänen aviomiehen nimi, se toinen, en osaa sanoa, mutta se on tää. Hän sanoi, että hän on niin kuin apostoli Glyn, tämmöinen nainen, ja hän siis puhui englanniksi. Ja hän yhdellä videolla, mä kuuntelin silloin, niin hän sanoi, että hänellä oli joku semmoinen kipeä suuri asia, rukouspyyntö, mitä hän rukoili, ja hänen piti saada niin kuin, Jumalan vastaus. Niin hän sanoi, että hän alkoi ylistää, ja hän sanoi, että hän alkoi niin kuin tanssia. Että hän alkoi niin kuin tanssia, en mä tiedä tanssikohan joka päivä, mutta hän sanoi, että hän alkoi tanssia ylistää Jumalan edessä. Ja hän sanoi, että silleen kunnolla tanssi, niin että koko hänen kroppa liikkuu. Että hän alkoi ylistää ja tanssia niin kuin etukäteen, että Jumala vastaa tähän
hänen pyyntöön, ja hänelle ei ollut mennyt kauankaan, mä en nyt muista kuinka kauan meni, ja sitten hän sai sen vastauksen, se ihme tapahtui. Ja jotenkin, mä en osaa selittää, mutta jotenkin se kolahti tämä, kun mä en ollut kuullut, että kuka olisi niin kuin puhunut tästä tanssista, ja mä aloin kanssa tehdä, en joka päivä, mutta mä aloin tehdä aika monena päivänä silleen, että mä aloin kanssa Jumalan edes ylistää ja tanssia ihan silleen niin kuin kunnolla. Ehkä voi sanoa, että oli väli jopa niin kuin sotatanssi, ja mä aloin ylistää, ja siitä ei mennyt kauaa, siitä meni ehkä viikko tai kaksi, ja yhtäkkiä mulle tuli se puhelinsoitto, missä mulla tarjottiin tätä tavallaan tätä työmahdollisuutta. Ja mä en edes ajatellut sen enempää, mä vaan niin kuin, että mun oli niin kuin, mä olin niin suuressa hädässä jo laskujen ja muiden kanssa, kun kaikki oli kasautunut, niin mun oli niin kuin pakko jotakin tehdä. Ja mä itse asiassa puhuin jossain vanhemmalla videollakin, että kun mä olin niin kuin ensin ajatellut, että Jumala jotenkin järjestää mulle jonkun rahoituksen, että mä voin tehdä vaan hengellistyötä, että mä en tee enää maallistyötä ollenkaan, ja sellaista ei mistään tullut eikä ilmaantunut, niin Jumala oli puhunut yhden semmoisen nuoren tytön kautta jollain videolla, kun se tyttö sanoi vaan näin, että jos et sinä tee työtä, niin sä kohta menetät sun kodin. Ja mä muistan, kun Jumala jotenkin sitä kautta ikään kuin vapautti, tai siis mä koin, että se oli Jumalalta mulle, että nyt mun täytyy, niin kuin, että se ratkaisu on se, että se ei ole se, mitä mä luulin, vaan että mun pitää edelleen tehdä heittomerkeissä maallista työtä. Mehän tietenkin voidaan tehdä kaikki työ niin kuin Jumalalle. Että tavallaan en mä nyt tiedä, voiko sit sanoa, että se on maallista työtä, mutta ei se nyt ainakaan ole niin kuin yleisesti ottaen ihmisten silmissä hengellistä, vaan ihan tavallinen työpaikka. Niin joka tapauksessa, tämä mun piti sanoa tästä ylistysjutusta ja tästä tanssista. Ja sitten mutta sitten mulla oli tosiaan tämä autojuttu edelleen, koska mä aloin tottua siihen bussilla kulkemiseen ja mä ajattelin, että en halua Jumala olla katkera, että mä en halua ruveta valittamaan, välillä on ollut vaikeeta, mutta Jumala on mua auttanut ja mä uskon edelleen, että Jumala antaa mulle auton, koska mä oon kokenut, että hän on puhunut eri tavoin, että hän antaa, mutta sen aika ei ilmeisesti sit vaan ole vielä ollut, koska Jumalalla on tässä ensin muita suunnitelmia. Ja pesukone pyörii tuolla, niin se hakkaa toi ovikin tuolla. Nyt en pysty tästä nyt kesken kaiken lähtemään, niin varmaan kohta pesukoneen linkous loppuu, en tiedä, kuuluuko se tänne videolle asti, mutta sitten, mitä mun piti sanoa? No sitten mulla oli tämä ongelma, että tämä auto makasi siellä hallissa. Ja mä luovutinkin koko asian suhteen. Sen mä koin, että mun pitää laittaa niin kuin ilmoitus, mun täytyy laittaa se myyntiin. Että mä en voi pitää sitä siellä niin kuin ikään kuin varalla, että jos tyyliin. Mä nyt lähinnä ajattelin, että jos nyt vaikka tulisi tänne Suomeen joku sotatilanne, jolloin nyt ei ole mitään merkitystä enää sille, että onko joku autorekisterissä tai käytös vai ei, että jos täytyy vaan paeta jonnekin, mä ajattelin, että on se hyvä, että on joku kulkuväline, millä pääsee pakoon tai jotain vastaavaa. Mutta sitten mä koen, että Jumala alkoi mun puhua silloin, mä en muista tammi tai helmikuussa, että Niina, että sun täytyy, luopua tästä vanhasta, jotta sä voit saada niinku uuden. Että sun täytyy, ja sitten mä koin, että mun pitää laittaa se nyt myyntiin. Ja mä laitoin sitten sen myyntiin, tein ilmoituksen tonne nettiin, ja mä pistin summaksi tietyn summan. Se oli varmaan joidenkin ihmisten mielestä aika korkea, mutta kun mä ajattelin sitten, että Jumala, että hyvä on, että mä en olisi siis halunnut laittaa sitä vieläkään myyntiin, mutta mä sanoin, että Jumala, että okei, että jos joku maksaa tämän summan, eikä tingi siitä yhtään, että maksaa tasan tarkalleen tämän summan, sitten mä tiedän, että se on niinku susta Jumala, että tämä oli niinku susta, että hyvä on. Ja mä laitoin, ja kukaan ei tietenkään halunnut niin suurta summaa maksaa siitä autosta, ja mä sain yhteydenottoja, ja monet justet niinku yritti tinkiä sitä, että tarjosivat vähemmän kuin mitä mä pyysin. Ja mä ajattelin, että Jumala, että mä oon laittanut tämmöisen ikään kuin merkin sulle, tämä on myös merkki, että kun joku maksaa sen, niin se on Jumalasta se ostaja, kun mä ajattelen, että mä haluan, että oikea ihminen saa tämän auton, että se ei joudu niin kuin ikään kuin väärälle ihmiselle. Että mä haluan, että Jumala johdattaa, kuka sen ostaa. Ja sitten
sen takia se sitten oli siellä, se, siellä autohallissa varmaan 4 kuukautta ja myynnissäkin sen melkein 4 kuukautta, koska mä en tinkinyt siitä summasta yhtään. Sitten mut alkoi tulla semmoinen olo, että niin kuin Jumala olisi alkanut mulle puhua, että sun täytyy laskea sitä hintaa. Ja mä olin ihan, että Jumala, että en mä nyt niin kuin halua, että kun tää on se merkki, että enkä mä nyt tästä voi niin kuin tinkiä. Ja sitten sit mä kuuntelin sen. Tähän liittyy tämä, kun mä löysin yhtäkkiä. Se oli, itse asiassa oli tämä Rising Ground Church, tämmöinen YouTube-kanava. Se nainen, kun siinä usein hän profetoi, niin mä löysin semmoisen videon, missä hän vaan pelkästään profetoi. Hän on siinä rukouksessa koko sen videon ajan ja hän profetoi eri asioita. Ja kun mä löysin sen, siitä on siis noin 2 viikkoa, ja mä löysin sen, niin melkein ensimmäinen asia, mitä hän profetoi, ja hän sanoi näin. Hän sanoi, että hän näkee parkkimittarin, ja hän sanoi, että se aika on umpeutunut siinä parkkimittarissa. Hän sanoi, että Jumala sanoo nyt jollekulle, että nyt tämä aika on niin kuin loppu, että nyt täytyy, että liiku ja tee, mitä Jumala käskee sun tehdä. Että nyt on se aika on umpeutunut parkkimittarissa. Ja mun mielestä se kuvasti, niin kuin ei enää olisi voinut parempaa vertauskuva olla sille, kun mä koin, että mun auto on niin kuin parkissa. Sehän oli parkissa, kun mä en voinut käyttää sitä. Se oli myynnissä, mutta kukaan ei ostanut sitä sillä hinnalla, mitä mä pyysin. Ja tavallaan koko ajan se mittari juoksi, kun mä jouduin maksamaan joka kuukaudesta, kun se auto oli siellä hallissa tietenkin. Et se oli niin kuin olisi parkkimittari koko ajan käynyt. Mä maksoin siitä, että se oli siellä. No, sitten Ja mä muistan, kun se jäi mua niin paljon vaivaamaan, se hänen sanoma sana siitä parkkimittarista. Mä ajattelin, että sen täytyy olla mulle. Sitten mä yritin kuulostella, että Jumala, että mitä mä nyt sitten laitan niin kuin hinnaksi. Että kun mun tuli semmoinen olo, että mun täytyy niin kuin laskea. Ja mun tuli semmoinen olo, että ehkä tässä on ollut kysymys mun jostain myöskin ylpeydestä, että mun pitää tinkiä, että okei, että hyvä on. Ja sitten mä sanoin, että Jumalalle, että hyvä on. Että mä nöyryn, mä laitan halvemman hinnan sitten, että minkä mä laitan. Ja sit mun tuli mieleen tietty summa, ja se oli melkein puolet, mä alensin siitä, mitä mä pyysin alun perin. Ja mä laitoin sitten, siinäkin oli se tietty summa, ja mä ajattelin, että no, tää olkoon nyt merkkinä sitten, että kun joku, joka maksaa nimenomaan tämän, eikä tingi tästä yhtään, niin hän on se oikea ostaja. No sitten se oli sillä hinnalla myynnissä, niin sitten tuli taas näitä yhteydenottoja ja ihmiset taas yritti taas tinkiä siitäkin ja mä en sitten suostunut myymään. Ja sitten olisikohan se ollut, nyt saattaa olla, että mä muistan jotain yksityiskohtia väärin, voi olla, että mä olin ehkä tämän summan ehkä jo muuttanut ennen kuin mä kuuntelin sen videon siitä parkkimittarista. Mutta joka tapauksessa sitten mä vaan rukoilin, että Jumala, että mä sanoin, että Jumala ensimmäinen, joka haluaa ostaa, nyt kun mä oon tämän hinnan vaihtanut, niin mä sanoin, että Jumala laita, että se on sitten se oikea henkilö, kenen mun pitää myydä, että se on se sitten, että sille mä sen sitten myyn. Ja sitten mä katoin suoraan, sieltä tuli muutama yhteydenotto, niin mä katoin, kuka oli ensimmäisenä mulla vastannut, ja otin sit netin kautta niinku yhteyttä, ja sitten hän ehdotti sit vähän hiukan siitä vielä, mä sitten kuitenkin menin tinkimään siitä hiukan, mitä hän sitten jotain ehdotti. Ja me sovittiin sitten tapaaminen vähän ja muutaman päivän päähän, ja että hänen piti tulla niinku, että siinä on sitten se mun auto ja mä. Ja mä sanoin hänelle, että mennään sitten ajetaan suoraan katsastuskonttoriin ja tehdään, mä luovutan sen ja auton ja saat siinä sitten samalla kun he ajaa ja muuta. Ja saat niin kuin näin. Sitten me sovittiin näin ja että kellonaika ja päivä ja kaikki. Ja sitten kun se päivä tuli, niin mä sitten vein auton siihen, mihin hänen piti tulla. Ja mä istun siinä autossa, niin hän ei sitten ilmestynytkään. Mä sen netin kautta, kun se oli ainut, kun mulla ei ollut mitään hänen puhelinnumeroa eikä mitään, niin ainoastaan sitä kautta pystyi hänelle pistämään viestistä. Mä kysyin, että mä sanoin, että odotan täällä, että ootko tulossa. Ja niin, tähän liittyy muuten sitten semmoinen, niin tämä mun unohtui sanoa, että ennen kuin mä lähdin tästä kotoa siihen tähän tapaamiseen, mikä oli sovittu, niin Jumala sanoi mulle, että voitele itses
tätä auton myyntiä varten, tai siis niin kuin jotenkin näitä tätä tilannetta varten. Ja mä otin semmoista ruokaöljyä, minkä mä olin siunannut, ja mä voitelin itteni, rukoilin, että Jumala vaikuttaa musta tahtomiseen tekemiseen ja ottaa haltuunsa hallintaan tämän tilanteen. Mä olin myös rukoillut edellisenä päivänä, kun mun tuli yhtäkkiä mieleen, koska tämä ostaja oli miespuolinen henkilö, ja tietenkin totta kai siis ihan täysin tuntematon, enhän mä tiedä, kuka hän oli, joka vastasi tuolla mun ilmoitukseen, kun oli julkisesti, niin mulle tuli myös vähän semmoinen ajatus, että voinko mä luottaa tähän henkilöön, jos mä kuitenkin olisin joutunut menemään sen auton kyytiin, kun mulhan ei olisi ollut mitään kulkuvälinettä, niin muutenhan toinen, jos mä sanon hänelle, että voit mennä koeajamaan, niin he olisivat voineet vaikka varastaa auton, niin totta kai mun olisi pitänyt mennä kyytiin. Mulla tuli semmoinen vähän ajatus, että mä oon nyt tässä ihan yksin ja mä oon naispuolinen henkilö, että voinko mä luottaa tähän, että mitä jos täällä ostajalla onkin jotain pahoja aikeita. Niin mä sanoin Jumalalle näin ja mä rukoilin etukäteen, että kaikki aseet, mitä mun varalle taotaan, on oleva tehottomisen Raamatun kohdan mukaan ja rukoilin suojelusta. Ja mä sanoin Jumalalle, että koettele säätää ostaja mun puolesta etukäteen. Jos tässä on joku vihollisen juoni, niin estä, että se ei edes tuu siihen tapaamiseen. Muistaakseni näin mä. Tai mä sanoin, että, niin, että, se, että tee niin, että mä peruu sen tapaan. Näin mä rukoilin, että Jumala, että laita vaikka sit se henkilö perumaan tämä tapaaminen tai jotain, että sitten ei tästä edes tule mitään, että jos tämä onkin väärä ostaja kuitenkin. Ja jos on jotain vihollisia laikeita. Ja niin sitten mä istun varmaan vartin siellä auton sisällä, odotan tätä, niin tämä ikinä tätä ostajaa, se ei ilmestynyt eikä millään tavalla ilmoittanut ollenkaan, että hän ei tule, eikä vastannut mun viesteihin, kun mä kysyin ja sanoin, että mä odotan täällä, että ootko tulossa. Ja mä en tiedä, mikä se syy on, miksi hän ei tullut, mutta sitten mun tulisi itselle semmoinen ajatus, että Jumala varmaan koetteli sen henkilön, koska mä rukoilin näin, ja ehkä hän ei sitten ollutkaan se oikea ostaja. Tosin mä kyllä koin, kun siinä autossa mä sitten tietenkin hermostuin, kun mä olin 4 kuukautta pitänyt sitä autoa siellä hallissa, ja vitkutella ja vatkutella ja odottanut, että lähinnä niin mä olin odottanut, että Jumala antaisi mulle uuden auton, niin sitten mä olisin voinut hoitaa sen vanhan pois, mutta sitten Jumala sanoi, että hoida ensin vanha pois, että sitten hän antaa uuden. Niin mutta sitten kuitenkaan se ei ollut mennyt kaupaksi, ja mä olin rukoillut, että Jumala tekee ihme, mitä ei ollut tapahtunut, sitten mä olin luovuttanut jo tässä koko jutus, ja mä olin vaan jatkanut elämään, se auto vaan makasi siellä. Niin sit tässä kohtaa mä en meinannut enää millä. Mä olin, että Jumala, että nyt riittää, että nyt tää, mulla tuli semmoinen, mä kypsähdin, mä sanoin, että nyt tää on saatava tää auto myyty, että nyt tää, mä en vie tätä sinne halliin enää, että nyt tää on niinku hinnalla millään hyvänsä, vähän niin kuin tämmöinen, että mä suutuin, ja mä hermostuin, ja mä ajattelin, että nyt riitti, vähän niin kuin näin. Ja mä kyllä koin, että Jumala olisi mulla sanonut, että odota, ja mä nyt en ole sitten ihan varma, että oliko se Jumalasta sitten vai ei, mutta mä en sitten tässä tilanteessa enää itse kyllä pystynyt odottamaan. Mä en tiedä, että olisiko se henkilö, tämä mieshenkilö sitten ottanut, että oliko hänen joku este tullut tai jotain, että olisiko mun pitänyt hänelle sitten kuitenkin sen myydä. Mutta sitten oli ollut toinenkin henkilö ottanut yhteyttä, toinen niin kuin kiinnostunut ostaja, ja se oli se, niin kuin se seuraava, niin mä heti niin kuin otin hänen yhteyttä, ja hän heti, niin kuin itse asiassa hän jopa, me puhuttiin ihan puhelimessa, hän kysyi mun puhelinnumeron, ja me heti, niin kuin, ja itse asiassa kun mä istun siinä mun auton sisällä parkkipaikalla, niin me sovittiin ne kaupat sitten heti tämän seuraavan ostajan kanssa ihan saman tien. Ja hän jopa sanoi näin, hän luotti minuun niin paljon ja näin, niin hän sanoi, että hän voi siirtää sul heti tänään tilille ne rahat tästä, koska sitten hän kysyi, että mitä sä pyydät tästä, niin kuin, että mikä on hinta. Ja nyt mä olin taas jälleen kerran, niin mähän olin tavallaan ajatellut sitten, että Jumala, että jos joku maksaa just tämän tietyn hinnan, niin se on se oikea ostaja. Mutta tässä kohtaa, niin sitten mä niinku kuulostelin, että mä olin niin yllättynyt siitä kysymyksestä, että kuitenkinhan siellä luki se tietty hinta siellä netissä. Niin mä koin, että Jumala sanoi mulle tietyn summan, se tietty summa tuli mun mieleen, ja sekin oli niinku... Se oli puolet vähemmän vielä tästä, mitä mä niin kuin tässä vaiheessa pyysin. Eli loppujen lopuksi mä myin sen 1/3 hinnalla siitä, mitä mä alun perin pyysin.
Ja mut mä sit niinku mä ajattelin, että kun mulla tuli kans myöskin semmonen vaan ajatus ja olo, että nyt tästä on vaan päästävä eroon tästä autosta, että nyt riittää. Ja tota noin, niin, joo, no sitten tota noin, niin, sit hän, tämä henkilö, niin hän oli joku tämmönen, että hänellä oli siis ihan oma yritys, että hän löytyi myös ihan tuolta internetistä, niin musta tuntui, että oli niinku mukavampi tällaiselle, että tämä ei ole niinku joku tuntematon yksityishenkilö, vaan tämä on ihan niinku tunnettu jonkun firmassa oleva henkilö. Ja tota noin, niin sitten hän sanoi, että hän tulee hakemaan sen auton, ja tota noin, niin, mutta sitten hän pystyi tulemaan hakemaan sen, sit vasta pystyttiin sopimaan vasta muutaman päivän päähän, ettei hän pysty niinku saman tien. Mutta hän luotti minuun sitten niin paljon, että hän siirsi ja ne rahat tuli heti mun tilille. Ja sitten hän neuvoi mua, että miten mä pystyn tekemään netin kautta, mitä mä en tiennytkään, niin vaan luovutuskirjan, että mä pystyin siirtämään sen auto heti hänen nimiin, ja mä tein niin. Ja nämä kaupat tehtiin sitten jo samana päivänä, mutta sittenhän mä jouduin muutaman päivän odottaa. Sitten mä rupesin pelkään siinä välissä, että mitä jos ei hän tuukka hakea sitä autoa pois, koska siinä vaiheessa, kun mä ajoin sen sieltä hallista siihen parkkipaikalle, mistä hän pystyy sen hakemaan niin kuin helpommin, jolla hän sanoi, että hän on kuorma-autolla sen hakee, niin, tota, niin musta tuntuu, että kun mä en ollut käyttänyt sitä autoa 3-4 kuukauteen ollenkaan, niin se tuntui niin, kuin niin oudolta, että musta tuntui, että se niin kuin just niin kuin käynnistyi, ja mä koko ajan pelkäsin, että nyt se sammuu tässä matkalla jo, että siinä oli jo jotain varmaan tullut taas lisää, tai ne viat oli vaan niin kuin pahentunut siinä, kun se oli käyttämättömänä ollut, niin mä pelkäsin, mä ajattelin, että täällä ei voi nyt yhtään ylimääräistä, mä ajattelin, että mä en edes voisi sitä hallia enää viedä, että se on sitten siinä parkkipaikalla, että se on siinä valmiina, että toinen sitten saa sen siitä. Niin sitten mä rupesin pelkää, että no jos tämä henkilö, joka lupasi tulla hakemaan, jos ei se tuukkaan, ja nyt se jää tähän parkkipaikalle tämä auto. Sitten mä rukoilin tietysti, ja sitten se tuli se päivä, kun hänen piti hakea tiettyyn kellonaikaan, mä olin menossa töihin vielä sinä päivänä, niin sit mä otin yhteyttä tähän henkilöön, niin hän sanoikin, että ei hän ehdikään siihen kellonaikaan, että hän myöhästyy, että hän tulee myöhemmin, mutta kuitenkin sinä päivänä, no sit siinä tapahtui niin, että mä sitten puhuin hänen kanssa puhelimessa, ja mä sanoin, että niin, että mä oon sitten jo töissä, että mä en oo täällä sitten enää, että miten me sitten niinku tehdään. Ja sitten hän sanoi, että jätä se avaimet tiettyyn paikkaan, ja sitten tietysti olisi pitänyt jättää ovi auki, että hän, eli silloinhan se kuka tahansa olisi voinut myöskin varastaa tämän auton. Ja mä ensiksi sanoin, että no okei, että no me keksittiin siihen semmoinen ratkaisu, että sit mä jätän tiettyyn paikkaan avaimet ja hän löytää ja sit saa sen auton ja ottaa vaan siitä. Mutta sitten niin sinä päivänä, kun mä olin niinku koht lähdössä töihin, ja mä ajattelin, että mä nyt pidän sitä autoa niinku lukittuna niin kauan kuin mahdollista, ja vasta sitten just vähän ennen kuin mä lähden töihin, niin mä teen tämän systeemin, piilotan ne avaimet tiettyyn paikkaan, että hän löytää ne ja saa sitten sen auton siitä itselleen. Niin mä muistan, kun mä rukoilin sitten, silloin varmaan just johdatusten näin, että Jumala johdattaa mua jopa tietämättäni ja nämä ajoitukset ja kaikki, että milloin se tulee se hakemaan sillä kuorma-autolla sen auton ja näin. Niin sitten kun mä olin tuossa kahvin join, niin yhtäkkiä Jumala sanoi mulle, että hoida se asia nyt, että laita ne nyt, käy nyt siellä autolla, piilota ne avaimet nyt ja kun mun piti vielä joku muutama tavara hakea sieltä pois itselleni, että mitä mä en halunnut, että jää sinne. Ja niin mä ihmettelin, että minkä takia, niin kuin, miksi just nyt, koska tämä henkilön piti tulla vasta aikaisin tai ehkä puolen tunnin päästä tai tunnin päästä sitten hakea se auto. Mutta mä tottelin ja mä kävin tekemässä tämän jutun siellä autollani. Ja sitten mä tuun tänne kotiin, niin siis tämä on niin uskomaton tämä ajoitus, niin ei sit mennyt kuin 15 minuuttia, kun sit mä tekstasin tietenkin heti, että no niin, nyt se avain on siellä ja nyt on hoidettu, että sen saa siitä ottaa. Niin mä sit sanoin vaan tälle ostajalle, että voitko sä sit mulla tekstata, kun sä oot hakenut sen auton, että mä tiedän, että se on haettu ja hän oli luvannut tehdä näin. Niin tästä, kun mä olin hoitanut sen auton niin kuin ikään kuin lähtökuntoon, ei mennyt kuin 15 minuuttia, vaan 15 minuuttia.
kotiin. Ja itse asiassa mä olin vielä täällä kotona. Että itse asiassa mä olisin jos mä en olisi tehnyt sitä silloin, kun Jumala käski, ja mä olisin odottanut, että se henkilö, joka hakee sen auton, no sitten hän olisi tietenkin, hän ei olisi päässyt sinne sisälle ennen kuin mä olen piilottanut ne avaimet, niin hän olisi joutunut soittamaan mulle, ja mä olisin joutunut itse menemään sinne paikan päälle, niin mä olisin nähnyt tämän, ja meillä olisi ollut se tapaaminen siinä, niin sekin olisi voitu tehdä, koska hän sitten ehtikin aikaisemmin, ennen kuin mä ehdin lähteä töihin. Mutta jostain syystä Jumala halusi, koska mä olin rukoillut kuitenkin, että Jumala johtaa mun ajoituksen ja Jumala johtaa sen ostajan ajoituksen. Niin tässä on täytynyt olla joku johdatus, minkä takia mä en nyt nähnyt, kun se ostaja tuli hakemaan sen auton. Ja mä vaan sitten, kun mä lähdin töihin polkupyörällä, niin mä vaan kävin sen parkkipaikan sieltä, kävin katsomassa, niin mä näin, että se oli kadonnut se auto sieltä, mä tiedän, että se oli haettu, mutta mä en koskaan nähnyt, kuka sen haki, enkä mä nähnyt sitä hakijaa ollenkaan. Ja mä mietin, että mikä siinä oli se tarkoitus, että mä en nähnyt, että miksi se piti vaan tolleen kadota naps. Ja niin mä kysyinkin Jumalalta sitä sitten, että kun siis tosiaan, että meni vaan 15 minuuttia siitä, kun mä olin hoitanut ne piiloon ne avaimet ja näin, niin se tekstasi se henkilö, että nyt hain auton, näin. Eli se oli ollut vaan vartti sen jälkeen, kun hän haki sen sitten jo. Niin mä kysyin tässä Jumalalta, ja mu tuli nyt ennen, kun mä nyt rupesin tekemään tätä videoa, niin mä koin, että Jumala vastasi mulle, että mikä se syy oli, minkä takia hän teki tämän asian tai tämän koko jutun nyt niin kuin näin. Ja mä koin, ja sen mä nyt niin kuin jaan tämän, koska mu tuli semmoinen olo, että tämä sana on myös jollekin toiselle tai joillekin toisille myöskin tämä sama sana. Jumala ei halunnut, että mä näen sitä mun vanhaa autoa enää. Ja se oli mun semmoinen, niin kuin, tai sitä vanhan loppua. Mähän en edes nähnyt sen vanhan ikään kuin loppua. Se jäi mut näkemättä. Että se vaan niin kuin katosi. Toisella hetkellä se oli vielä siellä ja naps. Ihan lyhyt aika sen jälkeen, niin se oli kadonnut. Sitä ei vaan enää ollut. Koska se edusti sitä vanhaa mun elämässä, sitä vanhaa jotain aikakautta, mikä päättyi myös tietyllä tavalla, kun mulla ei ole tätä autoa enää. Ja Jumala haluaa, että se on niin nopea se siirtymä uuteen. Ja sitten mä koin, että Jumala sanoi, että mä en halunnut, mä koin tänään hän puhui tuossa äsken, että mä en halunnut, että sä itket ja suret enää yhtään sen auton perään, koska mähän olin jo käynyt sen surutyön monta kuukautta, mulla oli ollut monta kuukautta aikaa ennen se viimeinen 2 kuukautta, kun mä vielä ajoin sillä. Ja mähän kerroin tästä silloin mun videolla siellä joskus joulukuussa muistaakseni. Ja mä paljon itkin, mulla tuli kaikkea surua ja muistoja liittyy hirveästi siihen autoon. Kaikki ihan niin kuin seikkailukokemuksia ja muita, mitä kaikkea mä koin, mihin mä aina menin ja keitä ihmisiä tähän autoon liittyy ja kaikkea, mä olin niin kuin jo surrut sitä, ja mä olin jo niin kuin muistellut niitä vanhoja, ja mä koin, että se voi olla, että se olisi ollut mul niin kuin surulli, taas kauhean semmoinen suru, jos mä olisin nyt nähnyt sitten, että kuka sen tulee hakemaan, ja että se olisi sinne kuorma-auton lavalla tai jonnekin raahattu, niin voi olla, että se meni ehkä varaosiksi, en tiedä, että meneekö se edes enää käyttöönkään, että voi olla, että meni vaan varaosiksi, että sehän on myös kauhean sääliä, niin kuin näin. Tavallaan niin mä koin, että Jumala halusi sanoa, että se pointti on niin kuin se, että se sana tässä kaikessa nyt, vaikka tässä tuli nyt kauhean pitkä selitys, mutta sana kaikessa oli se, että Jumala voi sen sullekin tehdä näin, että Jumala, kun tulee aika siirtyä siihen uuteen, niin se vanha vaan katoaa näin, naps. Se vaan katoaa. Et sun ei tarvi olla siinä niinku silminnäkijänä ja nyt niinku katsoa näin, että kun se vanha katoaa. Vaan yhtenä hetkenä, yhtenä päivänä sä vaan huomaat, että se vanha on jo kadonnut. Sitä ei vaan enää edes oo. Ja se kaikki, mitä sä katsot, on uutta. Osa muutoksesta voi olla, tietenkin totta kai se on semmoista pikkuhiljaista muutosta, ja prosessin omasta ja näin, mutta monta asiaa, mitä Jumala niin kuin tekee, niin kyllähän tekee se sitten se loppujuttu siinä, se loppuvaihe, niin se tulee vaan niin kuin yhtäkkiä, se tapahtuu vaan yhtäkkiä, sä vaan yhtäkkiä katsotkin uutta, ja sitä vanhaa ei ole. Nyt mun tulee mieleen Jumala muistuttaa tästä raamatukohdasta.
oliko se näin? Mä etsin sen raamatukohdan tämän videon alle myöhemmin, mutta se menee jotenkin näin, että katso, vanha on kadonnut, uusi on sijaan tullut. Vanha on kadonnut, uusi on sijaan tullut. Ja mä nimittäin, koska mä oon tässä nyt, niin kuin, se on, tää tapahtui tää auton myynti ehkä noin viikko sitten, niin mä oon tässä koko sen ajan, melkein aina välissä tulee mieleen, niin mä oon miettinyt, että minkä takia mä en nähnyt sitä ostajaa, minkä takia mun auton myynti tapahtui näin, että se vaan katosi ja sit sitä ei yhtäkkiä enää ollut, niin kuin mä just selitin. Ja sit mä ajattelin, että nyt tässä on niin kuin, että tää onkin näemmä, tää oli profetaalinen jälleen kerran. Jumala halusi, että se tapahtuu näin, koska tää oli samalla profetaalinen asia. Että vanha on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Ja mä en edes nähnyt, kun se vanha katosi. Se vaan yhtäkkiä, se oli vaan seuraavaksi, kun mä katon, niin sitä ei vaan enää oo. Ja tällä tavalla Jumala muuttaa suakin ja mua, meitä kaikkia, niin yhtenä hetkenä sitä vaan ei enää oo sitä vanhaa, se uusi on sijaan tullut. Ja sitten mun piti kertoa tää, nyt mä voin kertoa tämänkin, se oli niin huvittava. Sitten kun mä olin sitten jo myynyt tämän auton, ja siis se oli jo, mä nyt en muista siis, no mä olin tehnyt ne kaupat, en muista oliko se haettu se auto vai ei, niin Nate Johnston julkaisi omalla Facebook-sivullaan tämmöisen ihan lyhyen jonkun postauksen, se oli tosi huvittava, mä koin, että sekin oli vahvistus sille, että se oli oikein, mun piti myydä ja nyt oli aika ja aika oli umpeutunut ja voi olla, en mä tiedä, oliko mennyt yli aikaa, että Jumala olisi tarkoittanut, että mä olisin aiemmin sen myynyt sen auton, niin siinä oli näin, että se Nate Johnston sanoi näin, että nyt on aika siirtyä uuteen, että sitä vanhaa, sit hän käytti sanaa an old and broken vehicle, eli vanhaa ja rikkinäistä kulkuneuvoa, siis se on kulkuneuvo, eli niinku auto, niin ei voi ottaa siihen, että nyt on aika niinku hylätä se, että sitä ei voi niinku viedä sinne uuteen mukanaan. Tai jotenkin näin, joku tämän tyyppinen sana hänellä oli. Ja se oli niin huvittava, mä rupesin nauramaan. Koska mä koin, että tässä ei ollut kysymys vaan tästä materialistisesta autosta, vaan se mun auto edusti myös ikään kuin sitä vanhaa aikakautta mun elämässä ja moni muita asioita varmaan myöskin. Se oli profetaalista myöskin tämä, mitä tapahtui. Ja sitten tämä juttu ei todellakaan tapahtunut niin kuin mä oletin ja halusin, vaan eikä siihen hintaankaan, mitä mä halusin ja odotin ja halusin, niin kuin ajattelin, vaan kaikki kävi sitten kuitenkin ihan eri tavalla. Toivottavasti kuitenkin niin kuin Jumala halusi. Ja loppujen lopuksi ainakin. Ja sitten toinen juttu, että nyt mä oon ruvennut käyttää sitä polkupyörää. Sekin tuli jo ilmi, jossa tässä nyt, ainakin jos ei muuta, niin viime videolla, kun se polkupyörän avain oli kadonnut. Niin mä muistan, kun mä ensimmäisenä päivänä sitten, kun mä rupesin käyttämään, kun tuli niin hyvät ilmat, ja mä ajattelin, että mä säästän niin kuin ne bussirahat, ja mä olin joutunut kävelemään. Se mun työ on semmoisessa paikassa, että mä pääsen niin kuin sille sujuvasti bussilla, niin kuin, että mä olisin joutunut käyttämään montaa bussia, että sit mä tein aina niin, että mä menin osa matkasta bussille, kävelin osan, ja sit mulla alkoi olla jalat niin väsyneet siihen kävelemiseen, että mä ajattelin, että nyt mä en enää jaksa, että mä oon töissä jalkojen päälle, että mä vielä kävelen niin paljon, niin mä sen takia rupesin käyttää polkupyörää. Ja nyt mä en ole busseista riippuvainen ja mä pääsen nopeammin, mutta on eri tavalla raskasta ennen kuin mä en ole kuitenkaan kovin hyvässä fyysisessä kunnossa. Niin mä oon nyt käyttänyt polkupyörää, mutta mä muistan, että se ensimmäinen päivä, kun mä otin sen polkupyörän käyttöön, ja mä en ole siis tällä tavalla polkupyöräily niin kuin joka päivä ja niin kuin tavallaan joka paikkaan, kun ehkä sitten tosiaan silloin joskus melkein 20-30 vuotta sitten viimeksi. Ja totta kai mä olen tässä nyt vuosien varrella välillä käyttänyt yhden kerran tai kaksi, muutaman kerran pyörää silloin tällöin. Mutta ei sitä voi laskea, mutta tälleen niin kuin jatkuvasti. Niin mä muistan, että se oli vielä aurinkoinen päivä, oli ihana kevätpäivä, niin kun mä lähdin sillä polkupyörällä, kun mä oon halunnut tässä muutaman vuoden ajan, mä oon ajatellut, että mun kannattaisi, jos on työvuoro jossain lähellä, Niin mä olin ajatellut, että munhan kannattaisi polkupyörällä kulkea keväisin ja kesäisin, niin mä saisin tämän mun kuntonikin
fyysisen kuntoni paremmaksi ja tota noin, niin säästäisi bensarahaa ja muutenkin ihan niin kuin, että saisi ulkoiltua, siinä olisi samalla se liikunta. Ja mä en ollut saanut tehtyä tätä. Mä olin ajatellut, että olisi kiva, mutta enpä saanut koskaan tehtyä. Mä liikuin joka paikka auton ja mä en liikkunut tarpeeksi, niin kuin, että en saanut sit tarpeeksi liikuntaa, mitä tarvisi kroppa. Ja tota, niin Jumala vastasi nyt tähänkin ikään kuin rukoukseen. Mä olin rukoillut, että Jumala auta mä liikkumaan enemmän. Nyt kun mun on pakko, niin nyt mä niin kuin pakon edessä rupesin liikkumaan. Mutta se ensimmäinen päivä, kun mä lähdin polkupyörään, mulla tuli niin valtava ilo. Mulla tuli ihan sellainen yliluonnollinen ilo siitä, että kun mä sain polkupyöräillä ja mä sain tehdä tätä. Ja tulin itse asiassa joku lapsuus ja nuoruuskin tuli mieleen siitä polkupyörästä. Ja jotenkin musta tuntui, että elämä on ihana. Ja mulla tuli just semmoinen olo, että tässä on alkamassa uusi aikakausi mun elämässäni. Ja ihan uusi, jotakin uutta ja vau. Ja mä olin niin tyytyväinen. Mä ajattelin, että no niin, nyt mä saan ittenikin niin kuin hyvän fyysiseen kuntoon. Sehän auttaa mielialaa ja kaikkeen semmoiseen. Ja tota, se on aina hyvä juttu. Ja Jumalakin haluaa, että me huolehditaan itsestämme niin kuin ruuasta ja liikunnasta ja unesta ja niin kuin kaikesta, mitä me, niin kuin, että me voidaan niin kuin hyvin, että me voidaan hyvin. Niin tota, niin, mä halusin nyt kertoa, tämä on niin kuin myöskin mun todistus. Ja se, että mä muistan, kun mä tosiaan kävin sitä häpeävaihetta silloin tammi-helmi-maaliskuussakin varmaan vielä, kun mä koin ja välttelin ihmisiä ja yritin salata sitä nyt tavallaan, ja nyt mä sanoin irti sen autohallipaikankin, kun mä en tarvi sitä, nyt mä pääsin niistä maksuista, ja jotenkin mä koen, että jotain uutta, uskon, että on jotain uutta tulos mun elämää, ja varmaan montakin uutta asiaa, niin, tota noin, niin mä odotan niitä, ja Jumala tekee sit mitä tekee, mutta niin kuin se, että tota, mä uskon, että Jumala salli se häpeä juttukin, kun tuli, niin kyllä mä uskon, että siinä oli hyökkäys, mutta sitten Jumala varmaan ikään kuin salliton tilanteen nostaa pintaan varmaan semmoista todella syvällä olevaa häpeää, mikä on tullut josta ehkä lapsuudesta lähtien, että jotenkin koki, että mä, niin kuin, mä ajattelin, että mä oon niin kuin epäonnistunut ihmisenä tai jotenkin, että mä oon niin kuin huono ihminen ja kaikki niin kuin surkuttelee ja säälii mua nyt ja voi että, ja että niin mä oon osannut asioita niin tämän paremmin hoitaa ja ynnä muuta ja jotenkin niin kuin semmoinen vaan, että mä halusin niin kuin piiloutua ja niin kuin näin, mut kuitenkin Jumala vei mut senkin kaiken läpi. Ja nyt, no nyt kun tietysti mulla ei sitä edes enää ole sitä autoa, niin mä koen, että joku semmoinen kärki taittui siltä häpeältä, että Jumala varmaan teki jotain, haluan uskoa, että hän teki musta jotain syvää työtä, Pyhä Henki teki musta syvää parantavaa työtä niinä kuukausina myöskin. Ja en sano, etteikö olisi ollut raskasta. Oli todellakin. Välillä oli todella raskasta. Ja tota, oli tosi vaikeeta. Mutta niin kun nyt mä uskon, että niin kun elämä voittaa. Nyt on alkanut, se uusi on jo alkanut. Ja, tota, ja sitten mä ajattelin, että tässä on tosi kiva, että kuitenkin nyt mun elämässä on jotain uutta. Mun elämässä oikeasti on nyt jo jotain uutta. Ja sitten kun siitä autosta oli valtavasti tietenkin totta kai menoja, oli vakuutuksia ja bensamaksuja ja mitä kaikkea silloin joskus kun piti korjata, niin nyt se auttaa myöskin mun tähän taloudelliseen tilanteeseen. Mä säästän tosi paljon rahaa, kun mä kuljen niin kuin ilmaiseksi polkupyörällä. Niin, tota noin, niin tässä on niin kuin tosi paljon oli hyviä juttuja, mutta mä jouduin kuitenkin menemään kaiken läpi. Ja mulla ei ollut niin kuin ketään ihmisiä. Oikeastaan ei mulla ollut ketään, joka olisi auttanut mua auton myynnissä tai neuvonut mua. Mä jonnekin sitten soittelin, joku katsastuskonttori kysyi neuvoa, mutta niin kuin muuten, että sinänsä ei ollut, koska silloin Jumala lähetti mulla apua, kun mä ostin sen auton silloin 12 vuotta sitten, niin oli semmoinen ystävä mulla, joka ehkä tiesi enemmän silloin, kun mä autoista, niin hän oli siinä makutuomarina ja neuvoja henkisenä tukena ja semmoisena. Ja se oli mä tarvin todellakin semmoisen. Ja mä olisin halunnut, että mulla olisi nytkin ollut joku, kun mä myyn sen. Mutta mulla ei ollut ketään, mutta Jumala oli mun kanssa. Ja hän koetteli ne ostajaehdokkaat. Ja mä nyt haluan uskoa, että se meni nyt sitten ihan oikealle sitten henkilölle varmaankin sitten. Mutta joka tapauksessa mä pääsin eroon siitä, että loppuvaiheessa mä olin sitten jo niin kyllästynyt tähän tilanteeseen,
ehkä Jumala, mä uskon, että Jumala on varmaan senkin salli, koska hän tietää, millainen mä oon, että mä saatan jämähtää paikoilleni joskus pitkäksi aikaan, sitten hänen täytyy jotenkin niin kuin tyrkätä mua, että antaa joku juttu tapahtuu, ja sitten jos mä hermostun, mun menee hermo, niin se saa mut tekemään, tai mä suutun, niin se voi saada mut tekee jotain, mitä mun kuuluukin tehdä. Niin tota noin, niin joo, tämän mä halusin niin kuin, jakaa, en tiedä rohkaisiko tää ketään, mut mä uskon kuitenkin, että tota noin, niin haluan uskoa, että vaikka siinä oli monta mutkaa tässäkin asiassa ja tämä niinku pitkittyy ja vanuu ja venyy ja näin, niin ainakin se on nyt tämä asia on hoidettu loppuun asti ja nyt on Jumalalla tilaa tehdä uutta mun elämässä ja vaikka tuoda se uusi autokin, mutta tällä hetkellä niin tämä on hyvä, kun mulla on se polkupyörä, niin mä saan niitä muita, tulee samalla niitä muita rukousvastauksia. Ja tota, niin joo. Ehkä tämä riittää nyt tähän videoon, että en mä nyt sen enempää rukoile enkä mitään. Ja tota noin, niin, joo, okei. No nyt ei voi sanoa koetelkaa kaikki, koska tässä oli vaan henkilökohtainen todistus, mutta tota noin, niin, joo, mutta olkaa siunattu ja Jumala auttaa meitä aina niin kuin kaikissa asioissa, että ihan heittomerkeissä näissä maallisissa asioissa, ne on Jumalalle yhtä tärkeitä kuin meillekin, ettei ole niin kuin, että toinen asia olisi toista tärkeämpi. Ja Jumala tietää meidän kaikki tarpeet, ja joskus hän sallii tämmöisiä tiettyjä asioita vaiheen meidän elämässä, ja joskus hän sallii tiettyjä juttuja tapahtuu meidän elämässä, koska hän haluaa niin kuin triggeröidä, tai siis, että ne niin kuin provosoi meissä jotakin meidän haavoja tai traumoja tai juttuja, mitä meidän täytyy käsitellä, koska hän haluaa myöskin parantaa meidät ja hän haluaa vapauttaa meidät kaikesta semmoisesta turhasta painolastista ja hän haluaa antaa meille sitä ilo ja kysymys ei ole siitä, että Jumala ei haluaisi antaa esimerkiksi mulle sitä autoa. Mä uskon, että hän antaa todellakin. Mutta joskus voi olla, että jos Jumala on antamassa meille jotain suuria asioita tai suuria juttuja, semmoisia, mitä me ollaan rukoiltu, niin hänen täytyy ensin valmistaa meidän sydäntä ottamaan vastaan niitä asioita, mitä hän on meillä antamassa. Voi olla, että me ei pystyttäisi ottaa vastaan, ellei hän valmistaisi meitä. Ja ellei me käsiteltäisi niitä meidän jotain kipupisteitä tai tämmöisiä meidän heikkoja alueita tai semmoisia, mistä meillä on niin kuin haavoja tai traumoja. Ja joo, koska mä huomaan, että siinä on helppo ajatella tollaisessakin tilanteessa, että niin kuin missä mäkin olin, kun mä en saanut, sitä uutta autoa ei ollut tullut ja mulla oli vielä se vanha ja siitä alkoi niin kuin tulla tosi suuret taloudelliset vaikeudet sen takia, kun oli semmoisessa niin kuin jumissa siinä ja se vaikutti työtilanteeseen ja ties mihin kaikkeen. Niin siinä tilanteessa on kauhean helppo ajatella, että rankaiseeko Jumala mua jotenkin, onko mä tehnyt jotain väärin, minkä takia, eikö Jumala välitä musta, eikö Jumala välitä mun hädästäni, miksi Jumala ei vastaa, miksi Jumala ei anna tähän. Mutta itse asiassa mä mietin niin kuin sitäkin, että mä uskon, että Jumala haluaa, että mä oon niin kuin hyvässä fyysisessä kunnossa, tai yleisesti ottaen, että yleiskunto on hyvä, että en mä tarkoita, että mun tarvitsisi olla joku urheilija, vaan että, niin kuin, että mä, koska mä uskon, että mä tuun tarvii sellaista ikään kuin sitä hyvää kuntoa mun tulevissa tehtävissä, mitä ikinä hän laittaa mut tekemään, mihin hän mut johdattaa. Että mä tuun tarviimaan sitä, että mä oon hyvässä fyysisessä kunnossa, että mä jaksan, koska se fyysinen kunto ja myöskin se henkinen jaksaminen on kytköksissä keskenään. Ja mä oon henkisesti ja mä oon niin herkkä ihminen, että tavallaan kaikki vaikuttaa minuun. Pelkästään jo se, että jos mä oon syömättä pitkän ajan, niin se vaikuttaa mun mielialaan ja niin kuin kaikki, että ihminenhän on kokonaisuus. Niin tavallaan, niin millä tavalla Jumala olisi saanut mut sitten parempaan fyysiseen kuntoon, jos hän olisi heti antanut mun uuden auton, niin mun elämä olisi aika paljon jatkunut samanlaisena kuin ennenkin. Mä olisin edelleen kulkenut vaan autolla joka paikkaa. Mulla olisi ollut ehkä hyviä aikomuksia, että menen autolla jonnekin ja ehkä sitten kävelen siellä paikassa tai juoksen jonkun lenkin. Mutta enhän mä saanut tehtyä sitä tällä mun omalla vanhallakaan autolla,
korkeintaan sain mentyä sen kanssa jonnekin ja käveltyä, mutta en mä niin kuin saanut, ei se ole samanlaista liikuntaa kuin polkupyöräily tai juoksu tai mitä tahansa. Nyt mä oon ruvennut, jopa kävin juoksulenkillä moneen vuoteen, en ole käynyt, kun mä ajattelin, että milloin mä toteutan näitä mun aikomukset, oli pitänyt kauan jo, mä ajattelin, että tarvitsisi ruveta juoksemaan, siis niin kuin lenkkejä, ja mä kävin, ja mä olin tosi tyytyväinen, kun mä sitten niin kuin menin, ensin mä pyöräilin sinne, ja sitten mä juoksin, ja sitten mä pyöräilin takaisin, ja sitten tuli ihan valtava fyysinen niin kuin semmoinen treeni, ja mä oon ihan sairaan tyytyväinen, mä oon vieläkin niin tyytyväinen, niin tavallaan tästä tulee tämmöisiä niin kuin saavutuksia, tämmöisiä, mistä mun tulee valtava ilo, ja nämä on mulle niin kuin tosi suuri asia, jos ei ole saanut pitkiä moni vuosia tehtyä mitään tällaista. Ja mä uskon, että varmasti tämä mun olotila koko ajan vaan ja kunto kohenee ja hyvä mieli lisääntyy vaan ja näin, niin se on niin kuin nousu, niin kuin paranee siis paranemistaan tämä mun tilanne. Niin tavallaan niin, joo, ja varmaan Jumalalla oli vielä jotain muitakin syitä, en tiedä, ne varmaan tulee ilmi, mutta halusin niin kuin jakaa tämän, niin kuin, toivottavasti teillä oli jotakin, niin kuin, että tämä rohkaisi teitä. Olkaa siunattuja.